Tässä on se paita sitten. Jos sä saat lähemmäksi sitä kuvaa. Täältä sit lähetään. Vähän ollaan luistelemaan Äänekoskella. Tää on Itäkeskusta nyt. Nyt mä rollaan luistelen tässä koko ajan. Siellä on risteyksessä yksi kolari nyt. Ja nyt varovasti otettava, kun ei ole kamera kädessä. Alamäki. Vähän tärinsekoa. Huomenna väylä. On tästä aika kun luistanut. Eiköhän tää tästä ala. Taas luistama. Vähän tuo potkun kanssa aina. Saa se istumaan kohdalla. Ja kun ne on jäykemmät kuin normaali luistimet. Mutta tässä nyt mennään tällaisen. Lähdetään sitten. Tää on nyt se Itäkeskus.
varmaan menee tuolta kautta, täytyy katsoa. Mistä pitäisi päästä Kontulaan? Tästä pitäisi kääntyä. Ei tule ketään. Katsotaan tämä Kontulan reitti. Toisella puolella olisi parempi katu, mutta vaihdetaan tuolla. Onko tärisi? Mennään taas himaan päin. Sili rimpsisi, onnetarte Ottolasta. Suomen halki vie. Tililippipi. Hän on tämmönen kokeilu 8 kilometriä. Siellä valot tulee punaisella. Tie on niin huono tässä risteyksessä. Mikä jännittää mennä tää yli. No, se meni. Ei vielä tuo jalka aina nouse rytmissä. Kireitä. Ja taas mennään. Ihan tiestä kiinni, miten tässä nopeus on aina. Jos on hyvä asfaltti, niin nopeus on parempi. On pieni ylämäki nyt.
kasvaa ja tietoansa. Se on hiekka. Mikä kynnys. Pieni hiki. Siinä on kynnys. Aika iso alamäki. Ylämäki. Joo. Pitäisikö tosta mennä? Täytyy mennä taas mennä. Kohta ollaan himassa. Ne rytmi, kun seuraa kameraa ja...
Ai, ai, ai. On sitten hyvä, kun ei ole kameraa. Mä etän on raskaimpia. Mä tää ei paina mitään. No niin, nyt ollaan himas. Kiitos.